Vähän vittu tuulee täällä, saatana. Kaunis kuva. Käydäs kattelee vähän täällä. Oi oi oi, kuin hienoa, hienoa. Siinäkin on. Siinäkin on dashboard. Jää syömässä, mutta ei oikein kehtaa kuvailla niitä, mutta oi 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 oi. Kokkeja on. Ihana nainen.
ei mitään. Siinä ei ole. Mä en tiedä toisiksi tosi muuttuu. Oi oi, kun tuulee, tuulee, niin saatana. Vittu täällä. Saatana, kun tuulee. Perkele. Mitä helvettiä täällä? Kyllä on kaunista. Se ei auennu. Kyllä pelataan pokeria. Oi helvetti, tonne kun tippuu. GoPro, niin mitäs sit? Ai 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 ai. Hyi helvetti, lähti lentoon toi räkä. Minäs tästä näin. Luigi? Mihin mä menen? Mikä kerros? Olen molemmat.